Olet työskennellyt Ukrainassa puolustusasiamiehenä ja strategisena neuvonantajana. Nyt meillä on varmasti tämän vuoden aikana herännyt kaikenlaisia ajatuksia Ukrainasta, mutta mikä on se päällimmäinen ajatus ja ehkä se päällimmäinen tunne, jota tällä hetkellä tunnet Ukrainaan liittyen? No, mä oon siis hyvin pro-Ukraina. Mä 87 olin ensimmäisen kerran työkomennuksella Ukrainassa, Žitomirissa, siellä Länsi-Ukrainassa. Silloin mä tajusin, että ukrainalaiset eivät ole neuvostoliittolaisia, ukrainalaiset eivät ole venäläisiä, ukrainalaiset ovat eurooppalaisia. Se oli katolista aluetta, ne puhuu Ukrainaa omaa kieltään sun muuta. Silloin muuhun syntyi jo semmoinen tavallaan rakkaus Ukrainaa. Sen jälkeen mä palvelin 3 vuotta puolustusasiamiehenä siellä. Mulla on paljon noita ukrainalaisia ystäviä. Sitten mä palvelin 2020 keväällä niiden tiedustelupalvelussa strategisena neuvonantana, jolloin mä sain lisää ystäviä. Mä rupesin ymmärtää enemmän ja enemmän sitä maata. Mä arvostan niitä ihmisiä, ne taistelee hienosti, Ukraina haluaa olla länsimaa, ukrainalaiset haluaa olla länsimaisia ihmisiä ja niin edelleen. Ja mä arvostan ja mä tollakin niin kaikesta sydämestäni toivon, että Ukraina tulee voittamaan tämän sodan. Miten nähdäksesi me suomalaiset olemme ottaneet vastaan ja miten me olemme reagoineet tähän tietoon kaikesta siitä hirveästä, mitä Ukrainassa tapahtuu, Venäjän hyökkäyksestä? Mun mielestä Suomessa on reagoitu todella hyvin. Me tuetaan Ukrainaa monella tavalla. Meillä otetaan ukrainalaiset pakolaiset avosylin vastaan. Meillä hoitetaan työpaikkoja heille. Me annetaan aseapua Ukrainalle. Me annetaan taloudellista apua Ukrainalle. Me annetaan nyt tuetaan niiden sähköasioiden korjaamista sun muuta. Suomalaiset on todella hienosti mukana. Voi sanoa, että Ukrainan asia on meidän asia. Liikkuuko tällä hetkellä Suomen paikka maailman kartalla jotenkin, kun massiiviset geopoliittiset voimat myllertävät? Tänään itsenäisyyspäivänä on varmaan hyvä paikka kysyä sitä, että muuttuuko Suomen asema maailman kartalla jotenkin? No, Suomen asemahan ei tavallaan muutu maailman kartalla. Me ollaan aina karhun naapurissa, meillä on aina 1300 kilometriä rajaa Venäjän kanssa. Meidän pitää aina huolehtia omasta turvallisuudesta. Ja me ollaan hyvin huolehdittu meidän omasta turvallisuudesta. Ja nyt kun me liitytään vielä NATOon, niin meillä on vielä turvallisempi olla. Että ei meidän asema oikeastaan muutu. Varmaan voisi sanoa, että koko itsenäisyyden aikana tietyt asiat tietysti muuttuvat, mutta jokin perusta Suomen valtion asemassa, meidän asemassamme säilyy. Joo, siis meillähän uhka. Suomeen on uhka tullut idästä yli 800-900 vuotta. Se on niin kuin se, mikä on suomalaisten geneettisessä perimässä. Me tiedetään, kaikkien perheiden tarinat tietää, että mistä se uhka tulee. Ei tänne ole koskaan Viro eikä Ruotsi hyökännyt. Ja nyt me vaan uskalletaan sanoa se ääneen. Aikaisemmin sitä hyssyteltiin, YY-aikana hyssyteltiin. Ja vielä periaatteessa ennen viime helmikuutakin sitä hyssyteltiin. Puhuttiin muuttuneesta turvallisuusympäristöstä. Nyt uskalletaan sanoa, että Venäjä. Niin kuin Häkämies sanoi jo kauan aikaa sitten. Juuri näin. Tänään voimme täällä itsenäistä Suomea kunnioittaa. Sopiko vielä kysyä, että mitkä ovat loppuillan tai tulevien tuntien suunnitelmat? No, tietysti kierrellä ja katsellaan, tutustutaan linnaan ensinnäkin ja katsellaan vähän, että kuinka paljon täällä on tuttuja, moikkaillaan tuttuja ja sitten varmaan Niina haluaa tanssia. No tietysti, ja kai sitten Martti menee perässä. No ilman muuta, hänhän tätä perhettä johtaa. Juuri näin. Hyvää itsenäisyyspäivää. Samoin, kiitos.